Noniin, eli tässä meillä on uusi iPhone 6S, 16 giganen, musta. Ja katsotaan vähän, mitä se on syönyt. Ei muuta kuin pakettia auki. Ja sieltä. Ulkoinen näkymä lähes identtinen normikutosen kanssa. Mitään merkittäviä eroja ei päällisin puolin. Semmonen. Ja tosiaan merkittävimpinä eroina normaaliin kutoseen, niin tässähän on toi 3D-tunnistus tuossa näytössä, eli reagoi paineeseen eri tavalla, erilaisella kosketuksella. Ja runkomateriaali on tätä 7000-sarjalaista alumiinia, eli huomattavasti kestävämpää kuin tässä aikaisemmassa normikutosessa. Ja sitten katsotaan sisälle. Eli ruuvit pohjassa on samanlaiset Pentalobe-ruuvit kuin aikaisemmissa malleissa. Katsotaan kuinka herkästi liimat lähtee irti, eli tässä 6S:ssä on tehty vähän roiskeveden kestäväksi tää puhelin. Eli toisin kuin tuossa normikutosessa, niin siellä menee liimasauma lasin ja rungon välissä, niin se tässä kohtaa aiheuttaa meille vähän enemmän työtä. Katsotaan. Rautettua. Parempaa imukuppia. No. Sitten varovasti avataan se liimasauma sieltä. Ja on huomattavasti tiukemmassa kyllä kuin toi normikutonen. Niin kuin näkyy, niin liimat jää vähän kiinni siellä. Noniin. Ja näin ensisilmäyksellä niin näyttää aika hyvin pitkälti samanlaiselta kuin tavallinen kutonen. Akku näyttäisi olevan pikkasen pienempi. Ja sieltä löytyy vähän isompaa Taptic-sensoria. Mutta muuten se näyttäisi aika samanlaiselta. Sitten lähdetään katsomaan
mitäs siellä on sisällä vielä. Ensimmäisenä lähdetään kytkee akku irti. Ja sieltä otetaan akun liitin irti varovasti. Vältetään vahingot. Noin. Ja sitten me päästään näytön irrotukseen. Eli samalla lailla kuin kutosessa, niin ensin irrotetaan suojapelti, mikä pitää noita näytön kaapeleita paikallaan. Muistakaa pitää ruuvit siinä järjestyksessä, missä otatte irti. Noin, ja kaapelit näyttää lähes samanlaisilta kuin kutosessa, mutta yhtenä poikkeuksena normikutoseen verrattuna, niin täällä on 3 kaapelia ainoastaan. Normaalissa kutosessa niitä oli 4. Sieltä vielä liimanrippeet irti. Palataan tähän hetken päästä. No niin, ja sitten näyttöpaneelin vuoro. Sekin näyttää kyllä aika erehdyttävästi samanlaiselta kuin normaalissa kutosessa. Eli lähdetään purkaa sitä ja katsotaan mitä kaikkea siellä on. Eli ensin lähdetään tuosta kuulokkeen irrotuksesta. Siitä poistetaan suojapelti kuulokkeen päältä. Siinäkin on tommoinen pieni teippi. Ja etukamerahan tässä on huomattavasti päivitetympi kuin tuossa normaalissa kutosessa, mutta fyysisesti lähes identtinen, mikä tuossa kutosessakin on. Ja yksi ero, mikä tuossa paistaa selkeästi, niin yksi ton näytön suojapellin ruuvi on vaakatasossa tuossa sivussa. Ja sitten irrotellaan loput ruuvit sieltä. Selkeästi niin kuin näkyy, että tuo näyttö on liimateipillä kiinni, niin se kertoo siitä, että on ainakin roiskevesi suojattu toi näytön ja rungon välinen sauma. Mutta ei tietystikään sitä ei kannata lähteä kokeilemaan. Sitten kotinapin päältä tukipelti irti.
sama tosta näytön suojalevy. Ensin vaan muistatte irrottaa kotinapin liittimen, ettei se siinä kärsi. No niin, otetaan. Siellä ylhäällä on lisää teippejä. Siitä kohtaa avataan ensimmäinen. Teipin pala. Noin, ja toiselta puolelta toinen. No ja jos nyt lähtisi huomattavasti helpommin. Sitten on etukameran ja sensorien vuoro. Niin ne voi varovasti ottaa tuolta omilta paikoilta pois. Ja sitten vielä toi mikrofoni tuosta näytöstä. Näiden kanssa kannattaa olla erittäin huolellinen, kun ne on aika tiukkaan laitettu kiinni. Mutta jos tuntuu siltä, että on tosi tiukassa, niin vähän kun käyttää lämpöä, niin lähtee huomattavasti helpommin. Ja lähestulkoon identtinen osa on iPhone 6. Sitten kotinapin irrotus. Eli se varovasti kun painaa sen tuolta paneelista läpi. Ja erittäin varovasti ottaa sitten tästä kaapeliosuuden pois. Siihen jos tulee nirhauma tai kaapeli repee, niin puhelin on seuraavan päivityksen myötä jumissa. Ja se on ainoa osa, mitä puhelimeen ei oikeastaan voi vaihtaa, on tää sormenjälkitunnistin. Mitään muuta merkittävää eroa tässä itse fyysisesti paneelissa ei oikeastaan ole. Ainoa on se, että siinä on se 3D-tunnistus siinä paneelissa. Eli tekee eri toimintoja erilaisella voimakkuudella, kun painaa näyttöä.